Joo. 8. päivä ja keskiviikko. Nämä veijarit on näitä vaimon firman koiria, nämä. Firmanvartijoita, ootteko te semmosia? Ootteko te semmosia firmanvartijoita, ootte? Elää nyt hypi, kun oot ihan paskanen. Oleo! Oleo! Pitäis leikkiä niin kuin ei nyt leikitä. Joopa joo. Ja tähän ne nyt suunnittelee sitä floating markettia, eli kelluvaatoria. Tää on tämmönen pitkä lampi. Tässä vaimon firma eessä. Vaimon firma on tuolla takana. Floating markettia tosiaan pitäisi tulla tähän ja noita puita kaataa tuosta pois ja jonkunlaista pyöräilyrattaa ja vaikka mitä ne on tähän suunnitellut, että olisi niinku viikonlopputori tässä ja kaikennäköistä aktiviteettia, että ihmiset tulisi tänne sitten touhuamaan. Saa nähdä mitä ne nyt keksii. Parasta aikaa pumppaavat vettä, että saisi tässä veden pinnan nousemaan korkeammalle. Korkeammalle, mutta se ei ole vielä tuota. Se veden pumppaus on vielä siinä vaiheessa, vaikka ne on viikonpäivät nyt pumpannut, niin se alkaa olla tuolta alapuolisesta vesistöstä täynnä, mutta ei vielä edes virtaa tänne. Saa nähdä kuinka monta viikkoa siinä menee ennen kuin täällä alkaa olla vettä niin paljon, että tuota se on niille tyytyväinen. Tuosta näkee tuosta tuon rakennuksen kuppeista, millä korkeudella tällä vedenpinta on parhaimmillaan ollut. Tai onhan se ollut korkeammallakin, mutta tuota rakennusta ei ole silloin vielä ollut. Eli tää on niinku yleisessä jekkauven aikaan, tää on niinku reunoja myöten täynnä. Sitten taas toiseen aikaan, niin se valluu pois se vesi täältä. Ja nyt ne on päättänyt, että ne pumppaat ne täyteen ja pitävät täytenä. Saa nähdä, mitenkä käy siinäkin operaatiossa. Kato, siellä hyppäs kalaa. Tässä on paljon kalaa tässä lammessa. Kaupunki on sitä istuttanut tänne. Sen takia tuolla pyörii tuolla kaukanakin aurinkovoimalla toimivat nuo tuommoiset hapetin vehkeet. Näkyy vähän tuolla kaukaisuudessa. Mutta käymme kahtamassa, missä vaiheessa se vesi on tänne tulossa. Eilisellä videolla tosiaan näytin, niin ne kolmella koneella sieltä pumppaavat vettä tänne päin. Siinä on meidän kolmas karvaturpa täältä firmalta. Tämä on semmonen koira, että se tuli tänne ihan itellään. Se vaan ilmestyi jostakin ja emäntä sitä rupes ruokkimaan, niin se jäi sitten tänne. Ei sitä tiedä kukaan mistä se tuli. Tässä kohtaalla se pumppausvesi on tulossa. Pikkusen näkyy märkää, että saattaa pikkusen virtailla tuolla vesi tuolla kanavan pohjalla jo. Mutta siellä on niin paljon tuolla alapuolisessa vesistössä vielä tilaa, että tuota niin hitaasti nousee pinta. Mutta kyllä se sitten kun se tarpeeksi korkealle nousee, niin kyllä se virtailee tuonne. Täällä näkyy jo, että vettä on tulossa. Arvelin että siinä eilisellä videolla, että eilen illalla jo alkaa virtaamaan tuonne isoon lampeen, mutta ei se ihan niin nopeasti käykään näköjään. Käydäänpäs kahtomassa tuossa. Meidän vastapäätä siinä on semmonen yksi lampura.
lampura, mikä piti täyttyä ennen kuin se vesi alkaa virtaa, tai pitää täyttyä ennen kuin se vesi alkaa virtaamaan tuonne emännä firman luokse asti. Täällä on tämmönen metsäpuutha. Metsäpuutha. Tässä on joskus ollut asustellut munkki, mikä oli nainen. Elikkä siis nunna. Sanotaanko niitä nunniksi täällä? Mutta puutha kuitenkin tänä päivänä. Täällä on tällainen mini-temppeli-alttari. Tänne on ihmiset tuonut kaiken näköistä juttua. Siellä poltetaan suitsukkeita ja vettä näkyy oleva. Nyt ei ole punaista limpparia, mutta yleensä on sitäkin. Meidän koirat huomas minut, että täällä ollaan. Ne tuli heti perässä. Tässä on tämä lampi. Tää on varmaan 10 metriä syvää. Tää on tosi syvää. Tämä pitää täyttyä ensi ennen kuin se lähtee virtaamaan tuonne suuntaan, tuonne pitkälle lammelle. Ja tulloo se vesi tuolta, olisiko 200-300 metriä, niin tuonne kastelukanavaan, missä eilen katsottiin, että niitä pumppuja pyöri siellä 3. Ja tässä on 3 näitä tämmösiä lampia, niin se vesi nousoo hitaasti. Koirilla on mukavat. Tuolta se pikkuhiljaa tulee tuota ojaa myöten se vesi tänne päin. On siinä projektia, kyllä saa pumpata jonkun aikaa ennen kuin tuokin, se on monta sataa metriä pitkä tuo lampi tuolla, niin ennen kuin se ruppaa täyttymään. Sinänsä toisaalta vähän hölmö hommaakin, kun se sajekauvella täyttyisi kuitenkin itsellään. Mutta nämä nyt haluaa tehdä näin, niin tehkööt nyt sitten homman näin. Ei siinä mitään. Mutta mielenkiinnolla vaan täytyy seurata, että minkälaista hommelia siihen tulee. Jos siihen tulloo semmoista hommaa, että se kerää ihmisiä paljonkin, niin sehän on vaimon firmalle hyvä asia. Hyvä asia, sieltä tullaan asiakkaitakin sitten samalla. Mutta nähtäväksi jää, mitä siitä vielä syntyy. Tuolla on muuten niitä riippuvia linnunpesiä, mistä mä oon joskus puhunut. Ei viitin lähteä tuonne heinikkoon kävelemään, mutta tuommoisia tuolla puussa näkyy. En tiedä, miten hyvin ne näkyy kuvassa, kun ne on sen verran kaukana. Riisikehräjän pesiä. Ei se ollut riisikehräjä. Riisikutoja oli tuo lintu, mikä tekee noita tuommoisia pesiä. Ei nyt pääse sinne lähelle. Ei piti lähteä tuonne heinikkoon kävelemään. Siellä on käärmeitä. Joo. Sitten ollaankin matkalla semmoiseen uuteen paikkaan, mikä tänne
rakennettiin, ei ole pitkä matka meiltä. Semmonen kuin King Naresuonin puisto. Kuningas Naresuonhan oli silloin aikanaan hyvin kunnioitettu kuningas. Se sai siitä meriittiä, kun se oli pienenä jo aatelispoika ja burmalaiset hyökkäsi tänne, niin ne vei sen vangiksi Burmaan ja ne suunnitteli siitä semmoista nukkehallitsijaa tonne hajuttajaan, minkä burmalaiset oli vallannut. Ja mä en nyt muista vuosilukuja ulkoa, niin en viiti sanoa niitä, mennään pian väärin. Ja se tuli teini-ikään se kuningas, niin se tuli sitten hallitsijaksi ajuttajaan, mutta sepä perustikin armeija ja ajoi burmalaiset pois. Haukka liitelee paikallaan tuolla taivaalla, en tiedä näkyykö kamerassa. Sehän sai suurta kunniaa ja arvostusta siitä hommasta. Vapautti Taimaan burmalaisten vallasta. Me ollaan vähän eksyksissä täällä maalaisteillä, mutta kyllä me oikeaan suuntaan ollaan menössä. Minä ajoin vähän harhaan, tuossa on semmonen tiesokkelo tuossa välissä, että siinä on kyllä sitten monennäköistä mutkaa. Kyllä me nyt oikeaan suuntaan ollaan menössä, kun tiet paranee. En teelikan menten kumpaan suuntaan. Joo, nyt rupee näyttää jo jopa vähän tutulta nää tiet. Vähän vettä ripsottelua. Sillä lailla, että ei niinku näy edes, että tuo tie kastuu, se varmaan kerkee haihtua siitä. Täällä on vähän tuluva varmaan vienyt teitä. Mä sanoin just äsken, että tiet paranee, niin nyt alkoi huononemaan sitten. Tässä on joku pyöräilyrata tässä merkattu tähän tiehen. Tämmönen se vissiin tulo sinne emännän firma etteenkin, tämmönen pyöräilyrata sen lammen ympäri. Järjestävät sitten jotakin kilpailuja siinä. Tässäkin lammella on aina kaiken maailman venekilpailuja, soutukilpailuja ja vaikka mitä. Tuossako se on? Minä en tiedä, onko se tämä, kun mä en ole ikinä käynyt täällä. Tämä se mitä luultavammin on. No ilman koos, kun mä tuolta tieltä tillistelin, niin ei näkynyt sitä korkeata patsasta. Tuolla Google Mapsissa on jo sitä patsaasta kuvaa, mutta tässähän ne vasta tekee pohjia sille patsalle. Tää paikka on jo auki, mutta tää ei ole valaamis. Pitäis tulla tuommoinen patsas 110 metriä korkea. Tästä hieno paikka tulee, kun tää valaamistuu. Täällä on melkoisen isoja puuhuveleita. Pieni poikakin siinä, poikane. Tää on vielä ihan keskeneräinen paikka. Mä vaan Google Mapsista tän pongasi, että tämmönen on täällä, niin ajattelin tulla kaahtomaan.
Ei ole vielä valaamista. Tänne tulloo kaiken näköistä sitten turistiattraktionia. Itse se kuningas näre. Onko kuningatarki siinä kuvassa? Ei se olekaan kuningas Naresuan tuo, tuossahan se lukkee. Se on se isä, tuo mikä tuolla vasemmalla takana, niin tuota siellä on se kuningas Naresuan. Ja tuossa on se äiti tuo alempana oikealla. Pitää olla lisää isoja puuhuveleitä. Ei ihan noin isoja kuin tuolla, mutta isoja kuitenkin. Kyllä tästä hieno paikka tuloo, kun tää valaamistuu. Eipä ollut isäntä paikalla täällä. Olisi ollut mukava haastatella sitäkin. Täällä on sotajoukkoja ja norsupatsaita. Erikoisen näköinen patsas. Vähän häirihtyy tuo paalutuskone tuossa, mutta ei sille voi mitään, täytyyhän työtkin tehdä. Täällä on lisää näitä kuninkaan patsaita ja kukkoja. Tän kuningas Naresuani yhteydessä on aina näitä kukkoja. Joka kauemmin on seurannut kanavaa, niin myöhän käytiin siellä kerran siellä kuningas Naresuanin muistomerkillä siellä ajuttajassa. Niin siellä niitä kukkoja, niitähän oli satoja siellä. Ihmiset oli tuonut sen, tuo hyvää onnea sitten, kun tuo tuota niin kukoon tämmöiseen paikkaan. Hieno paikka tästä tulee. Tämä on vielä keskeneräinen. Minä kun katsoin Google Mapsista, niin mä luulin, että se on tuota niin, tää on jo valaamis. Mutta ei tää ollutkaan. Eipä siinä, tämä on nähty. Siitä tulee vielä komia paikka tuosta, kunhan se vaan saadaan valmiiksi. Täytyy seurata tilannetta, mitenkä tuo patsastus rupeaa rakentumaan. Sekin voi jo olla melkoisen kallis systeemi, kun yli 100 metriä korkea, niin se vaatii jo aikamoiset perustuksetkin. Täällä on kyllä ihan hienoja paikkoja tällä seuvulla. Paljon on tuommosia justiinsa, mikä tuossakin vilahti, tuommosia lampia ja jutskia. Täällä on tapahtunut. Tästä on tie sortunut. Siinä on remontti kesken. On sortunut ihan kunnolla. Tuonne kun tärräyttää, niin sieltä ei omiin avuin tulla pois. Meinasi ajaa ohi. Jopa joo, non tsetsen. Olin selittävinnään sen tuossa videolla, mutta nähtävästi kamerassa ei ollut nauhoitus päällä. Niin otetaan tähän tämmönen välispiikki. Ilta on nyt ja kello on vähän yli 5 tuossa. Editoin tuota videota, niin huomasin, että nyt siitä jotakin puuttuu. Elikkä sen alueen nimi on Non Tsetsen. Ja tuota niin se on ollut semmoinen alue, missä tämä kuningas Naresuan on viettänyt paljon aikaa. Hoitanut puhveleita ja hoitanut hevosia siellä. Se on ollut niistä ja
varmaan on ollut niitä kukkojakin, kun tuo kukko aina liittyy tuohon kuningas Naresua, niin sillä on ollut isot tilukset siellä, missä se on hoitanut niitä. Ja tämä Tsetsen tulee siitä tarkoittaa sitä, että sinne johtaa 7 tietä. Sen takia se on nykyäänkin vielä semmoinen sokkelo, tuo tieverkosto siellä, että kun siellä kuningas on ollut, niin jos vihollinen olisi hyökännyt jotakin tietä myöten, niin kuninkaalla olisi ollut aina pakoreitti sieltä pois. Ja muutenkin kuningas saa liikkua sitten rauhassa, kun on paljon mahdollisia teitä, mitä voi valita sieltä, mistä tulloa tai mistä mennöä. Semmonen tarina on sillä paikalla, sillä siellä on noita puhvelipatsaitakin paljon. Ja norsupatsaita, norsujahan kuninkailla on ollut aina. Aina on, vielä nykyiselläkin kuninkaalla on paljon norsuja. Ja kuninkaalla on myös näitä alpiinonorsuja. Jos Taimaassa syntyy valkoinen norsu, niin se pääsee automaattisesti kuninkaalliseen norsutarhaan. Tämmöisen tarinan on kuullut. En tiedä sitten pitääkö se paikkansa semmonen tarina, mutta näin minulle on kerrottu. Semmonen alue on se. Mutta palataanpas myös sinne Viidion pariin. Tai Viidion parissahan me ollaan nytkin, mutta palataan siihen, mistä äsken lähettiin, ja jatketaan matkaa. Siinä on kyllä rohkea yrittäjä, kuka suurin piirtein keskelle ei mitään rupea rakentamaan tuommoista systeemiä. Varmaan männöä rahaa miljoonia ja männöäkin. Tosin sinne on paremmat tiet. Se on tuossa aika lähellä Aasia Highwayta. Sieltä tulee parempi tie, mutta me kun asutaan täällä Korven puolella, niin meidän on helpompi tulla tätä kautta. Pienten teitten kautta. Jos kiertäis tuolta Aasia Highwayn kautta, niin siitä tulisi varmaan 15 kilometriä ainakin pitempi lenkki. Siinäkin oli semmoinen korpipuutka. Tähän se kangankorni sanoi, että se tekee taihierontapaikan. Sillä on vaikka minkä näköisiä bisneksiä. Mutkia on kyllä laitettu näihin teihin. Ei ole piirretty ruutupaperilla. Sinnekin on omituisen näköisiä taloja. 3 samanlaista kopiota. Onkohan ne joko saman suvun tai muuten vaan saman rakennuttaja tekemiä. Papat kahteli Buddha-aamulletti luetteloa. Niitä on noita vanhempia Buddha-aamuletteja, mitä kannetaan kaulassa. Niitä on tosi arvokkaita. Ne voi olla semmosia niinku miljoona-arvoisia. No en tässä mau sivuuttamaan. Mahtuuko? Mutta tarkkana sai olla. Niin tätä tietä, kato, mä tarkoitin, kun me tullessa ajettiin vähän harhaan, niin mä en osannut kääntyä tästä. Ois menty ihan suoraan, tultiin tullessa vähän niinku mutkan kautta.
mikä tämän temppelin nimi oli? Tämä on vaan Hong. Okei. Jätkä menisikö vielä suoraan alle? Mutta kyllä ne tietää, kun töyttäisee niille, ne kyllä tietää väistää sitten. Ja joskus ne kyllä torveiloo ihan miten sattuu. Kuningattarin kuva on siinä. Ja tässä liikennevalon risteyksessäkin niin tuota kaistoja auki. Tuolla vastaan tuli viin kaistalla on vielä hirveä ruuhka. Ruuhka, mutta tuolta Hankongista päin ei enää niinkään ole, kun se on varmaan just tänään auennut tuo kääntymiskaista siihen. Pääsyä kääntymään ilman, että ottaa liikennevalossa. Täältä päin kyllä ruuhka on tullut. Tähänköhän minua kääntymään ikäänänsä tästä. Ojaa, mutta kyllä me kereetään. Ruka taisi tulla hakemaan sitä meidän putkea. Sinne lähti minun putki. Remontti. Joopa joo, tuli se putkiukko sitten viimeinkin. Minä sille sen piti tulla jo pari päivää sitten. Tulitko sinä vähän kuvaan, tulitko? Niin, ja ihmettellään, että mitä se ukko täällä höpöttää. Pari päivää sitten piti tulla, mutta ei se tullutkaan. En viihtinä soittaa, kun tiesin, että Taimaassa ollaan, niin tää ajankäsitteet on vähän suhteellisia. Oottelin rauhassa, niin nyt se sitten tuli sieltä ihan yhtäkkiä yllättäen. Uhuu, minä yritän kuule kuvata tässä. Minä olen vähän liian iso siihen. No niin, on siinä. Mä aina vähän intoilee nää koirat. Koirat välillä vähän meinaa innostua niin.
Meinnättekö te innostua? Joo. Joo, se sieltä yhtäkkiä sitten tuli ja nyt lähti putki sinne remonttiin sitten. Vaihtaa samalla puslat siihen ja yläpää Stefan. Tässä on kuule mahdotonta melkein tehdä videota, kun sinä et tule siihen nyt. Minä yritän tehdä videota tässä, niin sinä tulet siihen niinkään. Niin. Näin on. Joo, tästä tuli tämmönen päivä tälle. Tämmönen video tälle päivään ja ei tässä oikeastaan muuta tälle videolle ole muuta kuin, että se on moro. Upukin sanoo. Se on moro.